Lauri Partanen, ensimmäinen peli ei tainnut mennä aivan käsikirjoituksen mukaan. No ei mennyt, että painotin alakua, että siihen pitäisi saada pari pöysää, että kuitenkin OFP:llä oli kovemmat paineet ehkä voitosta, että niillä on tavoitteet korkeammalla kuin meillä. Että sitten kun olisi saatu hyvä alku, niin se olisi voinut kääntyä, mutta ei käynyt, että OFP pääsi takaisin maan helposta virheistä ensimmäisen vaan. Paikkoja oli varmaan, voi sanoa, että lähes yhtä paljon kuin vastustella, mutta viimeistely ei läheskään sitä luokkaa. No joo, mutta meidänkin maalipaikat niin ei ollut semmosia niin selkeästi rakennettuja kuin vastustaja, mutta tosi meille vähän pomppi pallo, että saatiin ne maalipaikat, mutta ei sitten tarpeeksi pomppinut, että oltaisiin saatu maaleja. Että kyllä parempi joukkue voitti, oli parempi viimeistelemään maaleja. Omasta mielestä ottelussa kotijoukkueesta onnistuivat. No, Aku pelasi lopun hyvin maalissa, että otin Aku siihen, kun Aku pelaa toisen pelin, niin pääsi vähän lämmittelemään jo. Ja ketäs siellä muita? No Janne pelasi kohtuullisen hyvin, että Jannekin kuitenkin pystyy parempaan, mutta Janne oli kuitenkin selkeä puolustuksen johtohahmo ja ei siellä kukaan tosi huonosti pelannut, että ei siellä nyt onnistujiakaan ollut oikeastaan kovin monta. Niin, kaikki pelattiin, mutta ei kuitenkaan aivan sillä omalla tasolla. Vähän jäätiin, jännitettiinkö pikkusen, polttiko pallo muutamissa tilanteissa? No kyllä ehkä, pikkusen maltti puuttui. Joo. Muutamia tosi hyviä hyökkäyksiä, päästiin hyvin pyörittämään, vastustaja oli välillä aika lirissäkin. Että... Joo, siinä oli muutamia hyviä tilanteita. Että muun muassa yleisö auttoi aika paljon, että oltiin saatu rumpuryhmä sinne, että se vähän kans sytytti jopa. Miten seuraavassa pelissä Raapo? Näyttää ainakin etukäteen, että Raapon peli ei ole niin valmista kuin näiden esimerkiksi OFBC ja rankkojankkojen. Että... Joo, Raapo ei pitäisi olla hankalaa vastus, mutta siitä voidaan kyllä itse tehdä hankalaa vastus. Että ei pitäisi takkia onkin lähteä, mutta pitää painottaa yhä edelleen, että se ottelu alkaa. Siihen kun me saadaan se 2-3 pöysää nopeasti, niin sitten saadaan semmonen rento fiilis pelata. Aivan oikein, että eka erä pelataan tarkasti ja tehdään paikosta maalit, sillä se peli kääntyy. Kyllä, hyvä. Ihan oman pelin kautta pidetään palloa ja tehdään. Katsotaanpa sitten, tunnin päästä olemme varmaan paljon viisaampia. Kiitos. Selvä, kiitos. Lauri Partanen, ottelu Raapoa vastaan on päättynyt. Taisi mennä ennakko-odotusten mukaisesti. No joo, kyllä se oli niin, jos että Raapo oli kummonen joukkue. Toki niillä on kyllä loppu kautta varten niin luultavasti parantavat. Vähän niin kuin me viime kaudella, että kun aloitettiin nollista, niin parannetaan lopulta kohi. Mutta peli oli kyllä odotettua ja olisi voitu laittaa jo jossakin vaiheessa peli poikki, mutta vähän ei saatu omaa peliä koko ajaksi käyntiin, mutta etenkin ykkösketju oli hyvä. Joo, miellytti valmentaja. Kyllä, ykkösketjulla pallo liikkui tosi hyvin, että siellä oli sitä malttia, että jaksettiin tehdä sitä nöyrästi perushommaa. Toisaalta on myös vaikea pelata sellaista vastustajaa vastaan, joka ei oikein tee kentällä mitään. Joo. No, joukkueen Kuopus taisi olla tänään tehokkain. Joo, siis joukkueen Kuopus Niko Juntunen 2+3 tänään. Oliko valmentajalle yllätys? No ei ollut. Niko kyllä pystyy tekemään ja tuommoiseen hyvään ketjuun kun pääsee pelaamaan, niin pitää tehoja tullakin. Ja tuommoista vastustajaa vasta, niin pitää kyllä tehoja tullakin. Mutta kieltämättä odotin vähän enemmän Joonalta siitä ketjusta, mutta siellä nyt oli kuitenkin aika tutut ratkaisijat. J.E. Janne ja Niko J. No niin. Ketä muita onnistui? No... Niko J. tänne. Onnistujia. No kyllä... Tää nyt kai tommosen pelin jälkeen, niin kai se koko joukkue on onnistunut, mutta kyllä se ykkösketjulla pyörii kaikista parhaiten tuo peli.
Joo. Edessä suht pitkä tauko, ei edes tietoa. Todennäköisesti alkaa vasta marraskuussa. Miten tämä aika käytetään? No, reenataan, saadaan muutama reenipelikin, ainakin amiksen joukkuetta vastaan pelataan ja mahdollisuuksien mukaan yritetään haastaa Papas 2 tai Papas 3, että peli kehittää. Ei muuta kuin antoisia treeniä. Kiitos.